Ulkokautta yrittää jallittaa siinä. Valsunova, hän ei siellä jaksa odotella. Ja nyt mennään jälleen. Tää on kyllä, tässä taotaan nyt sitten tämän jälkeen. Risto Matila, hyvä paikka tuossa viientenä tulee. Saa sieltä varmasti, voisi sanoa, että liki parhaimmat imuhyövyt. Ja ahdasta on siinä Halvarsson vieressä. Ja Risto Matila oli erittäin liukas suksi kahdella edellisellä kierroksella. Sano vaan muutaman metrin Hakola jäljessä. Venäjä kärki paikallaan. Sitten Norja. Ja Visenurin. Hakola kaatuu mutkassa ja siihen se meni. Voi pahus. Pahus sentään. Suomi on ulkona. Suomi on ulkona. Ja Norja johtaa. Klabu ohitti siinä Valsunovin, Ruotsi on kolmantena ja Klabu rakettimies, katsokaa tätä näin! Pinkoo siinä vimmattua kyytiä mäen päälle, Valsunov voimakas mies on toki, mutta erot kasvoi tuossa. Ilma Haaveri ja Norja voittaa. Risto-Matti Hakola, Iivo Niskanen, lähdetään liikkeelle siitä harmillisesta tapahtumasta, mikä tuossa viimeisellä etapilla oikein nähtiin. Kerro Risto-Matti, mitä siinä oikein kävi? No eka me seisoskeltiin tuolla ja mä olin luvannut, että mä seisoin vaikka 5 minuuttia siellä, että mä ekana siihen laskuun lähden. Ja sitten mä tulin tuohon kurviin, hakat niin kuin täydellisen peesin, sain siitä Halvarssonetti ulkoota, mä tulin sisältä siihen rinnalle ja olin sitten ihan Pellen takana, mutta Pellellä oli sauva sen verran. Se jotenkin heilahti se sauva mun suksen alle, kun mä askelsin ja saman tien kuin tuommoisen hiilikuitu sauvan päälle napsahtaa suksi, niin se on aika liukas. Että kyllä täytyy sanoa, että en nyt muista, koska olisi noin paljon päähän ottanut, mutta ei siinä mitään, mutta ihan tuoreena vielä. Että olisi, no, olisi nyt polsu lyönyt viimeiseen nousuun, niin olisi ollut ehkä, olisi voinut olla vähän erilainen. Niin, Iivo Niskanen, mitkä ovat sinun päällimmäiset mietteet tällä hetkellä? No harmittaa tietenkin, että toki oltiin sovittu, että enää riselle keulosta, mutta että pojat kävi kokeilemassa karsinnan jälkeen suksia, sitten alkuun sillä eilisellä kisasuksella, se oli aivan hirveä sinne. Sitten sain viimeiselle, otin tuon karsintasuksen ja ruotsalainen yppäsi just eteen tuossa ennen ison nousun alkua, niin ei sinä auttanut, kun ei tarvinnut edes kunnolla hengitellä tuohon ison nousuun, että mentiin niin älyttömän hiljaa sitten. Että siinä olisi pitänyt saada runtua, mutta ei se. Toki asetelma olisi ollut varmasti ihan sama tuohon loppuun, että vuoronumerot olisi jaettu tuolla mäen päällä, että meille tänään sattui vaan huono tuuri. Eli 3 vuoden päästä olympialaisiin. Siellä sitten, mutta siis onko näin, että ihan omaa suunnitelmaa ette tänään pystyneet noudattamaan? No ei, siis sillä lailla, että totta kai minun olisi pitänyt joka kerta tuoda sitä läheltä. Että tietenkin niin pääsi aina hyvin siihen letkaan mukaan, että vaikka niitä eroja tuossa lopussa sitten tulikin niillä omilla ekoilla vedoilla. Että oli ne sillä lailla huonoja, mutta ei tuossa latu ole mikä on. Että ei se ratkia tuohon loppuun. Että kun nähtiin, että miten isot tasoerot oli karsinnassa ja tultiin aika porukassa, niin sitten kun finaalissa tulee saman luokan kavereita viivalle, niin Ei siinä voi ihmeitä tehdä kukaan. Niin Risto-Matti sanoit, että olit varautunut siihen, että todella saa kahvia ja pulla tarjoilut vaikka tuolla, että pää kestää sen odottelun. Niin kaiken kaikkiaan, minkälainen lataus tähän päivään oli, kun sanoit myös sen, että tuoreena lähdit viimeiselle lenkille? No tarkoitus oli säästellä viimeiselle lenkille niin paljon kuin pystyy. Ja tuossa nousussa mä ajattelin, että nyt aletaan hiihtää. Ja no sitten kun nousu huippu läheni, niin vauhti hiljeni ja sitten mä ajattelin, että eikä tää nyt vaan pysähdy. Niin kyllä se siihen sitten pysähtyi. Mutta en ole ikinä ennen kisaa nukkunut 2 tuntia, että oli siinä vähän latausta. Kävin keskellä yötä seisomassa kerran terassilla ulkonakin, kun sen verran puski lämpöjä. Olet toki hiihtänyt myös olympiafinaalissa, mutta oliko tämä ehkä uran tähän asti kovin paikka? No, ennakko-odotusten mukaan niin varmasti ikinä mitä lähimmäksi voi mitallia päästä arvokisoissakin tähän mennessä, että toi saa tommoseen myrkyttään tuohon rinnalle, niin niitä on aika harva semmoisia päiviä. Kuvissa näimme, että vähän käteen ehkä otti tuo kaatuminen osumaan, oletko muuten kunnossa? Joo, henkisesti kolaus, ei mitään. Näki vaan, että jääkeli siellä näyttää olevan, kun kyynärvasi on auki.
Kiitos.